olen lähtenyt opiskelemaan sen takia, että teen perhetyötä Valkeakosken kaupungilla. Ja siellä kohdannut paljon mielenterveys- ja päihdetyön ongelmia ja siihen hain lisää niin kuin, tietotaitoa. Sen koulun ja työn sovittaminen, se ei ihan yksistään ole helppoa ja sitten myös perhe-elämän kanssa joutuu taiteilleen siinä sitten samalla, että on saanut sujuu ne kuitenkin. Käyn perheissä kotona ja sitten myös on ryhmämuotoista työtoimintaa ja sitten on tämmöisiä verkostopalavereja ja muita, että ja myös sitten tukihenkilötyötä sisältyy siihen perhetyöhön. Työpaikkoja varmasti on ja tarvetta on, että asiakkaita on, että ne joutuu jonottaan, että pääsisivät palveluiden piiriin. Kannattaa hakea, jos haluaa uutta tietoa omaan työhönsä ja ottaa vastaan uusia haasteita.